Moi kaikille, tervetuloa uuden videon pariin. Ja niin kuin voitte nähdäkin, mulla on uusi skini. Ja no, tältä se näyttää. Ja jos näette sen postauksen, niin no siinähän näkyy se skini. Niin ja tänään voisin yrittää rakentaa jonkun farmin. Mä tarvin jonkun mobifarmin, koska mulla ei oo sellaista vielä. Mulla on vähän kanoja täällä. En muista näytinkö mä koskaan tällaista. En tainnut. Mulla on aika paljon kiveä sitä varten, kun mulla on Enderman. Itse. Miksi se hävis? Mihin se hävis? Niinku, just kun mä oon menossa, on mahdollisuus saada se, niin sit se desbuffnaa. Ja te varmaan vieläkin mietitte, mikä toi ihmeen temi tässä on. No, mä ainakin ajattelin tehdä sellaista farmia. Tai niinku teen tällaisia grid-tyylisen systeemin tähän ja sitten mä rakennan siihen päälle tätä dirttiä ja sitten laitan vettä näihin ja sitten laitan tän peltomaksi. Mihinköhän mun pitäisi rakentaa se farmi? Tää mobifarmi. Mä ainakin aikaisemmin joskus tein sellaisen yhden farmin, mut se ei toiminut. Semmonen pieni tonne maan alle, mut se ei sitten toiminut. Mä en oo varma miksi. Ehkä koska se on maan alla ja sit se on liian pieni. Tai sit jotain muuta. Vois vaikka rakentaa tähän. Ja sit rakentamaan. Voi rakentaa vartasta suoraan. Tsekkaa onks mulla lisää buketteja missään. Täällä. Otan yhden. Oho. Mitä? Hello. Ketkä teistä haluu tulla tänne? Mulla on tällä kertaa timanttiarmori. Hä? No oikeesti vaan kattelee. Tää on vaan niin outoa, kun ne vaan niinku näkee mut ne ei vaan haluu hyökätä. Kunnes mä tuun tarpeeksi lähelle. Odota. Tosiaan ehkä mä en käy hakemassa, koska ne desbuffnaa aika varmasti siinä vaiheessa. Tää on kiva, kun näitä on 4. Tähän ei oikein tee nyt enää hirveän paljon damagea. Nyt mä huomaan sen eron missä armorissa ja ilman armoria. Joo, tää vaikutti hyvin paljon. Eli mun kannatti tehdä ne armor.
Aika vähän tuotti nyt. Ja mä taisin ottaa vähän liian pitkä. Siinä se saa näkötellä. Jaha. Do I have bow? Of course I have. Nyt on parempi. Ne alkoi heti hyökkää. Ne hyökkää toisiinsa. No niin. Voisin käyttää nää timantit tähän. No nyt mulla on timanttimen miakka. Noniin. Mitä mä ottaisin pois? Miten sitä ottais pois? Ehkä nää perunat. Nyt pitää ootella tässä pitkän aikaa, että mä saan paritettua nää lehmät. No, moikka! Muistakaa tilata ja tykätä.
nähdään ensi videossa.